Jees, tehdään muutama video. Tässä aloittelin rakentelemaan ja tulostamaan 3D drone-lentokoneetta. Ja tarkoitus olisi tehdä tästä niin VTOL-malli, eli paikalta nousu ja lähtee sitten myös lentämään. Ja tällä on riippuen eri systeemistä, niin semmoinen, mitä minä nyt valehtelen, keskimäärin varmaan pari tuntia, 4 tuntia lentoaika, jos haluaa, mutta se on aika pitkiä. Mutta joo, on tässä Jeesus-tulostaminen ollut, että mä en ihan arvannut, kun aloitin tätä tekemään, että tässä näin paljon on tätä tulostamista, että en varmaan hirveästi valehtele. Tässä näitä osia on ja niin, jos nyt kaikki virheet ja kaikki mitä tässä oli, kun lähinnä en ole hirveästi vielä tätä 3D-tulostintakaan käyttänyt, niin sitten vaihtuu nuo filamentit tuossa eri, kun se loppu entinen piti uutta ja se olikin, ei ollut vaahtova, toinen oli vaahtova, LV, mikä tämä nyt olikaan, se kevyt rakenne, niin missä oli aika paljon säätämistä ollut pelkästään jo tuon 3D-tulostimen kanssa, niin tässä on ollut aika pitkä projekti, mutta niin kuin näkee, että siinä näitä osia tästä vielä puuttuu aika paljon, että siivenpalat puuttuu, kaikki sähköt puuttuu, plus että tässä tämä valmistelu, että nämä pitää kevyt lakka tehdä, koska tuo PLA on vähän semmoinen, että se imme kostetta ja UVlle on herkkästi. Tosi osa näistä on tuosta petkeistä tehty tuo keula ja kestävämmät, mitä tarvii ja mitkä tarvii ja kesto enemmän, niin ne on sitten vielä eri materiaalista tulostettu, mutta tässä on tämmöisiä virheitä, mitä en oikein ajatellut. Tulostin vain ja sitten huomasin nyt vasta, kun rupesin tässä kassaamaan ja niin näitä runko-osia, kun ne kahdesta tulee ja ne näytti hyvältä, kun tulostin, mutta kun tässä nyt on liimannut, pistänyt kassaan näitä hiljalleen, niin ne onkin kääntynyt. Ne ei ole samanlaisia nuo osat, niin tuo on vähän. Itse asiassa nuo kaikki tässä nyt näkyy nuo 3 runkoa, niin se on vähän hankala liimalla. Siinä jää aika isot raot, mutta kyllä ne saa onneksi. Ei tarvi uudelleen ruveta tekemään. Mutta tämmöisiä pikkujuttuja on ollut lämpötilan ja kaiken maailman asetusten kanssa. Mut näin, ja sitten on tarkoitus tähän, jos kaikki kunhan ne testilennot ja kaikki ne säädöt, ohjelmoinnit sapi sitä kuntoon, niin ja et ei heti säry tuhannen paskaksi, niin sitten tuo Raspberry varmaan yrittää tähän koodailla, että sitten laitan vielä netin lisäksi tähän, että netin kautta pystyy sitten telemetrit saamaan ja eli se on koko ajan nettikin yhdistetty plus radioihin ja niin poispäin, mutta niistä laitan sitten enemmän video, mutta sitten kunhan nämä nyt saisi tässä valmiiksi, niin sitten on jo seuraava projekti tulossa, että se on sitten paljon, periaatteessa ei näin paljon osia ole oikeastaan lähellekään. Se on yksinkertaisempi ja ehkä vähän järkevämpi, että minä en, tosiaan tämä oli ensimmäinen ja mä en oikein ajatellut, mutta sen minä meinasin tehdä sitten tuosta Asan ja siinä on tuo Carbon Fiber lisätty 0,8% on sitä hiilikuitua, että luultavasti ihan ok, mutta saa nyt nähdä, että oli niin halpa tuossa että kun minä yritän mahdollisimman halvalla tehdä tämän ja saada toimimaan kaikki, että siinä on kamerat, FPV-kamerat, nettiyhteydet ja kaikkea mahdollista, että sitten laittaa seuraavia videoita, mutta tässä tämmöinen pieni alku, tai itse asiassa tämäkin venyy tämä video, mutta jumalaton homma, että tosiaan en tiedä, 50-100 tuntia tulostusta ja sitten tämä liimailu, hiominen, lakkaminen ja sitten sähköjen laitto, sehän se on se suuri, että me en tiedä sitä, kun on ne kääntyvät roottorit, että ei ole semmoista ollut. Kaikkia muita droneja on ja ollut ja sun muuta, mutta siinä on oma juttu, että en tiedä vielä mitä ohjelmistoa käytän, että laitanko tuon ArcPilotin vai aina ohjelmiston sitten, että
aina on siinä puolesta, että se on tuttu ohjelmisto, mutta minä en ole tiedä sitä, että miten varmaksi vielä ihan ole siitä kääntyvien roottorien, että siinä on omat juttusa sitten siinäkin. Mutta joo, nähdään seuraavalla ja minä yritän mahdollisimman lyhkäisesti tehdä. Nyt tuli vähän pitkä ja kunhan ne sähköt tulee tai sitten kun saan tämän muuten on liimaillut, kasannut, alkaa valmistua, niin onko tässä nyt 1,4 metriä siipiväliä ja mitähän tässä nyt oli kaikkea. En edes muista enää ulkoa. Tässä on niin monta päivää näiden kanssa, niin alkaa jo mennä sekaisin, mutta tämmönen projekti tulossa tässä. En tiedä monessa osassa, vaan muutamassa. Jes, siitä.